No niin, uusi video ja nyt on Ronilla inspis päällä. Nyt mä kerron, miksi mä teen tällaisia videoita, miksi mä teen YouTubea. Mulla on korkeat tavoitteet ja tää on ollut makea, ensimmäinen vuosi on just pulkassa ja videoita tullut vajaa 30. Miksi mä teen näitä? Mä teen niitä siksi, että tässä taustalla esimerkiksi on äärimmäisen makea projekti. Ja nyt me tullaan toteuttaa se. Me ajateltiin jo, että me myydään koko höskä ja joku muu sen tekee, mutta ei. Nyt on todella hyvä porukka, joka tän tekee ja nyt tää on mahdollista ja ihan oikeesti mä teen sen siksi, että just tällaiset projektit mahdollistaa jotain todella uniikkia ihan maailmanlaajuisestikin. Mun esikuva, yksi niistä, on Ken Block, joka on osannut brändätä koko elämänsä. Mitä tahansa on suunnitellut kenkiä tai tehnyt mitä vaan. Mille tasolle se on päässyt, on aivan huikeeta. Ja jotta pääsee siihen, niin pitää antaa aika paljon itsestään, uskaltaa ottaa riskejä, tehdä just tällaista, mitä mä oon nyt tekemässä. Tää on se syy. Tämä on se syy, miksi mä teen YouTube-videoita ja mä oon oikeesti fiiliksissä. Tästä lähtee. Mihin auto on lähdössä? Kuule, nyt se on lähdössä paikkaan, missä se rakennetaan semmoseksi tykiksi, että tykki ei ole nähty. Kreikkalaiseksi kreikkalaisen paikalle. Nyt me ollaan siis täällä Anssilla. Anssi on ollut erittäin ahkera. Se on tosi nopeasti oikeasti. Siitä kun mä toin tän auton, tää oli hopeavärinen, täysin stokki. Nyt tähän on tehty paljon modeja. Ei pelkästään kokonaan värinvaihto, eli kaikki sisäosat, kaikki mikä on ollut hopeeta on nyt vihreätä. Kaikki on tehty tähän ja sen lisäksi korotettu, vaihdettu paljon osia. Kiitos. Tää on makeassa vaiheessa nytten, eli ihan tää on ensi viikolla valmis, viikon päästä on ready. Tää kombo, tää väriyhdistelmä, tää on se ultimaattisen makea juttu. Ja mun on ihan pakko näyttää. Näytetään. Tää Raptorin matta tai satiini musta yhdistettynä tähän Porsche Black Olive väriin. Tää stanse, korkea stanse. Nää makeet yksityiskohdat. Siis mä en tiedä yksikään vielä maailmassa, joka on tehnyt Cayennen tällä tavalla, että sä oot maalannut sen tätä varten ja speksannut sen näin tarkkaan. Mä oon miettinyt tän tarkkaan ja tää on tosi makea. Mä tykkään tämmöisistä paikoista, mitkä on yrittäjävetosia pieniä, missä... Jossain ihan kutsissa. Tää on pienessä kylässä skutsis. Kerkkoossa. Sekin on vähän sama. Tultiin keittiä. Tultiinko? Pahoittanut. Tuoksuu pullaa, ai. Ja sähän et tota mitään pullaa. Mitä sä oot leiponut? No just semmoinen. Ei. Kyllä. Et tota. Vähän taaksepäin ja mä kerron näistä kunnianhimoisista tavoitteista, jotka joskus ylittää niin kuin munkin käsityksen, että mitä mä oikein edes uneksin ja mitä mä tavoittelen, että se ei ole mahdollista. Mutta mä oon asettanut riman tosiaan tosi korkealle. Jos mä pääsen edes puoleen väliin sitä, niin mä oon aika tyytyväinen lopputulokseen. Me istutaan siis nyt mun uudessa toimistossa, ja tää on siis Speedhookin varikolla, joka Salmisen Tomin mun yhtiökumppanin kanssa hommattiin joku kohta 4 vuotta sitten. Tää on yksi just niistä, mikä aina ollut, tai tosi pitkään ollut tavoitteena, että tämmösen mestan kun joskus saa, ja tässä pystyy tehdä sitten autoihin liittyviä juttuja, mitä vaan, niin tää on yksi niistä. Ja tää toteutui just siksi, koska toi oli tavoite. Näin sitten vaan yksi asia kerrallaan loksahtaa paikalleen, löytää kumppani, joka tän myös haluaa tehdä ja näin poispäin. Niin tää on nyt olemassa. Speedhook siis. Mä oon kertonut ja... Kato, tuolla on linkki tossa vai onko se tuolla? Jossain nyt on linkki tuolla. Niin painakaa ja kattokaa, mistä Speedhook on tehty. Mikä sen tausta on. Me kerrotaan tossa videossa siitä enempi. Mutta nyt eletään vuotta 2022 ja ihan äsken on valmistunut nyt mun toimisto tänne. Eli alun perinkin me lähdettiin saneeraamaan tää auto keskittymäksi ja täällä järjestetään tapahtumia ja kaikkea muuta. Edelleen tossa videossa, edelleen tuolla vai onko se tossa nyt se linkki, niin sitä painamalla niin näette, että mikä tää juttu oli. Mut nyt täällä on mun toimisto. Eli täällä mä vietän nyt melkein jokaisen päiväni. Ja tässä taustalla on nyt esimerkiksi sohvaryhmä, missä mä pidän sitten tapaamisia, mitkä ei liity autoihin millään tavalla. Eli mä oon monessa projektissa mukana ja täällä käydään sitten keskusteluneuvotteluita ja itse asiassa työhaastatteluita ja muita. Tää on nyt se paikka, missä mä pystyn olla. Mä oikeesti inspiroidun joka päivä mennä duuniin, kun mä saan tulla tänne. Täällä on mun autoja, täällä on hyvä porukka, täällä on makee olla ja mä saan itsestänikin paljon enemmän irti
kun mä oon miljöössä, missä mä inspiroidun ja täällä mä haluan tehdä tulosta. Seuraavaksi näytetään, että millainen tästä mun toimistosta nyt sitten tuli. Toimisto siis koostuu 5 eri tallista, mitkä nyt on niinku yhdistetty 1 isoksi tilaksi. Missä mä nyt seison, niin tää on niin kutsuttu studiotila. Tähän menee 4 autoa, tai sitten kun kuvataan, niin 1 auto keskelle, ja tähän ollaan vielä hommaamassa hyvät studiovalot kattoon, eli saat tosi pro-matskuun nyt sitten näistä projekteista, kun ne on valmiit. Tässä on siis koko rakennuksessa on 18 tällaista luukkuu. Ne on reilu 54 kappale, ja alkuperäinen suunnitelma oli, että nää tehdään sitten yksitellen tai sitten niitä voi yhdistää. Ja mä oon tosiaan nyt sitten yhdistänyt tästä 5. Seinien toisella puolella, tuossa on 2 harrastetilaa, eli siellä on 104 kappale. Mun hyvät frendit on siinä harrasteautojensa kanssa ja sitten on toinen paikallinen porvoolainen yrittäjä, joka pitää siellä sitten autokokoelmaansa. Ja sen jälkeen on sitten Björnwerksin paja toisessa päädyssä ja siellä hän tekee sitten omia askareitaan. Mutta tosiaan tässä on tämä tila, missä mulla nyt on 4 autoa ja nämä on ne autot, mitkä lähinnä tulee sitten aina olemaan ajokuntoisia ja niitä mä pystyn sitten tässä vaiheella ja käyttää vaikka joka päivä. Ja tämä keskimmäinen tila tästä, eli tämä on jaettu tosiaan niin 5 hallista siten, että keskimmäisessä, niin siinä mulla on aina joku ehkä lemppariauto tossa ja sen jälkeen on sitten mun itse toimisto. Ja siinä on myös sitä ennen pieni hengailutila, ja missä voi palaverata tai katsoa formuloita. Ja duunia mä teen sitten siinä tässä päädyssä ja käydään katsoa se. Eli tämä kokonaisuus on se man cave, mutta missä mä vietän eniten aikaa, niin se on täällä. Tässä mulla on lasiovi, niin mun ei tarvitse kuunnella noita Tremedian kavereita, jotka on tuolla. Eli täällä on nyt sitten mun duunipiste, mun työpöytä ja täällä mä teen duunia. Kaikki jutut, mitä mä teen, ja tänä päivänä tehdään aika paljon etänä, niin täällä mä pidän Teamsia joka päivä. Täällä muutenkin, tässä miljöössä ja missä mä oon, niin täällä mä inspiroidun ja täällä on makea tehdä duunia. Täällä on esimerkiksi, mä olin DJ joskus, niin kuin mä oon kertonut, niin täällä on mikseripöydät, täällä on vinyylisoitinta, putkivahvistinta. Sitten kun mä tilaan näihin autoprojekteihin paljon, niin täällä taustalla näkisittepä, niin siellä on paljon autojen tulevia varaosia ja muita. Ja täällä on muutenkin kiva olla, täällä on lattialämmitys ja talvisiin nyt sitten, niin mä pärjään ihan hyvin täällä. Eiks niin kuvaaja? Se hymyilee siellä taustalla, koska niillä ei yhtä lämmin.